Hei, tervetuloa katsomaan videota yleisimmistä puolustamiseen liittyvistä virheistä. Ja hieman myös sitä, miltä ne näyttävät. Tämä ei ole läheskään kattava otos kaikista virheistä, tai käsittele myöskään täysin kaikkia kuvattujenkaan virheiden sääntökohtia tai tulkintoja. Tämä video voi kuitenkin olla hyvänä pohjana yleisimpien sääntöjen tunnistamiseen, ja omaa tietämystä täytyy tietenkin näiden videoiden lisäksi laajentaa muun muassa sääntökirjan ja erotuomarin mekaniikkakirjan avulla. Ensimmäisenä puolustuksen pelaajamäärästä. Puolustuksella saa olla enintään 11 pelaajaa kentällä aloitussyöttöhetkellä. Toisin kuin hyökkäyksen väärissä vaihdoissa puolustuksen väärää vaihtoa eli 12 pelaajaa kentällä aloitussyöttöhetkellä ei vihelletä poikki, vaan pelin annetaan käynnistyä ja sitten tämä virhe toimeenpannaan vasta yrityksen jälkeen. Puolustushan saa asettua ihan minkälaiseen muodostelmaan tahansa niin kauan kun kaikki puolustajat ovat omalla puolella aloituslinjaa silloin kun aloitussyöttö annetaan. Puolustajat saa myös ihan vapaasti liikkua ennen sitä aloitussyöttöä. Mikäli puolustaja on siellä puolueettomalla alueella aloitussyöttöhetkellä, se on paitsio. Joko niin, että hän on liikkunut siihen, tai että hän on asemoitunut siihen aloituslinjan väärälle puolelle. Tätä ei laiteta poikki, vaan yrityksen annetaan käynnistyä ja lippu heitetään kentälle merkiksi puolustuksen paitsiosta ja virhe toimeenpannaan sitten yrityksen jälkeen. No, tähän poikkeuksena, eli edelleen puolustuksen pelaajien pitää olla omalla puolella, kun aloitussyöttö annetaan. Mutta mikäli puolustaja koskee siihen hyökkääjään, niin kuin tässä, puolustaja on rynnännyt ja osuu siihen hyökkääjään jo ennen sitä aloitussyöttöä, niin silloin se peli vihelletään poikki. Myöskin mikäli täältä puolustaja pääsisi tämän hyökkäyksen linjan ohitte tai olisi sen tasalla sillä tavalla, että sillä olisi esteetön reitti tähän suoraan tänne pelirakentajan luokse ennen aloitussyöttöä, niin silloin turvallisuussyistä laitetaan se peli vihelletään poikki, jotta tämä ei saa tämä paitsiossa oleva puolustaja sitten semmoista vapaata reittiä ja vapaata iskua siihen pelirakentajaan. Eli silloin jos se on ehtinyt tosi pitkälle täältä jo tänne hyökkäyksen puolelle ja uhkaa pelirakentajaa, niin silloin peli vihelletään poikki. Sitten kolmas tämmöinen puolustuksen paitsio vaihtoehto, jos puolustaja liikkuu sinne puolueettomalle alueelle ja hyökkääjä reagoi siihen tämän puolustajan liikkeeseen ja on siinä sen puolustajan vastapäätä tai vieressä. Se on edelleen puolustajan virhe ja paitsio, mutta myös tämä tilanne pitää viheltää poikki. Eli silloin pelin ei anneta käynnistyä, jos se hyökkääjä reagoi siihen puolustajan puolueettomalle alueelle tulemiseen. Kuten tässä nähdään, puolustaja liikkuu ensin tuohon puolueettomalle alueelle ja häntä vastapäätä oleva hyökkääjä reagoi siihen puolustajan liikkeeseen. Eli tämä on puolustuksen paitsio. Tässä on semmoinen lisäys, että se puolustuksen pelaaja voi uhata vaan häntä vastapäätä tai vieressä olevia pelaajia. Eli jos täältä tämä laitimmainen pelaaja liikkuu sinne puolueettomalle alueelle ja tämä pelaaja täältä vaikka reagoi siihen, niin silloin sitä ei enää lasketa reaktioksi tämän puolustajan liikkeeseen, vaan silloin siitä tulee hyökkäyksen väärä aloitus tälle pelaajalle. Eli ainoastaan ne hänen vieressä tai vastapäätä olevat pelaajat on semmoisia, joiden reaktio
lasketaan tämmöiseksi puolustuksen paitsioksi. No sitten puolustuksen virheitä heittopeleissä. Puolustuksen kiinni pitäminen. Puolustuksen pelaaja saa ottaa kiinni ja vetää hyökkääjää esimerkiksi pois edestään silloin, kun se hyökkääjä tulee blokkaamaan häntä, niin hän saa tarttua ja vetää hyökkääjään pyrkiessään itse kohti palloa tai pallonkantajaa. Eli semmoinen käsien käyttö on puolustajalle sallittua. Mutta puolustaja ei saa pitää kiinni hyökkääjästä silloin, kun hyökkääjä on pyrkimässä heittokuvioon, tai ei saa pitää kiinni hyökkääjästä, jos ei itse ole pyrkimässä kohti palloa tai pallonkantajaa. Täällä nähdään laidalla esimerkki semmoisesta kielletystä kiinni pitämisestä, eli puolustaja ottaa kiinni siitä hyökkääjästä, joka on pyrkimässä heittokuvioon, ja tämä puolustaja vetää tältä hyökkääjältä vauhdin pois tuossa heittokuviossa. Eli kiskasee häntä tuossa heittokuviossa. Tämä on puolustuksen kiinni pitämistä. Tässä toinen virhe tästä samasta aiheesta. Tässä hyökkääjä ei ole pyrkimässä heittokuvioon, mutta tämä puolustaja ei myöskään ole tässä yrittämässä itse sinne palloon, vaan hän vaan pitää kiinni tuota hyökkääjää, joka on menossa tonne peittämään tuota potkua. Eli tämä on kiinni pitäminen, puolustuksen kiinnipito. Kuten nähdään, tämä kyseinen pelaaja, niin hänellä ei ole minkäännäköistä yritystä pyrkiä palloon. Hänen ainoa yrityksensä on pitää kiinni tuosta ja vetää tuota hyökkääjää niin, että se ei pääsisi peittämään tuota potkua. Toi on virhe puolustuksen kiinni pitämisestä. No, sitten puolustuksen syötön vastaanottohäirintä. Puolustaja ei saa häiritä fyysisellä kontaktilla hyökkääjää, joka yrittää ottaa kiinni otettavissa olevan pallon kiinni. Ja tässä nyt on 3 vaatimusta, eli häirinnän pitää tapahtua aloituslinjan etupuolella, ja sen pitää tapahtua semmoisen eteenpäin heiton ollessa ilmassa, joka ylittää aloituslinjan. Ja tosiaan sen pallon pitää olla kiinni otettavissa sille kyseiselle häiritylle pelaajalle. Tässä nähdään esimerkki. Tämä puolustaja juoksee heiton ollessa ilmassa päin sitä hyökkääjää, joka on yrittämässä sinne kiinniottoa tekemään. Tämä teko tapahtuu aloituslinjan etupuolella ja se heitto ylittää aloituslinjan. Heitto on ilmassa, kontakti, joka häiritsee kiinniottoon pyrkivää hyökkääjää aloituslinjan etupuolella ja pallo ylittää aloituslinjan. Tämä on puolustuksen syötön vastaanoton häirintä. Tässä toinen esimerkki. Hyökkääjä pääsee puolustajasta ohi ja puolustaja sitten kaatuu ja taklaa se hyökkääjän, joka on pyrkimässä sinne kiinniottoon. Tämä teko tapahtuu aloituslinjan etupuolella. Heitto ylitti aloituslinjan ja tässä voidaan sanoa, että sillä hyökkääjällä olisi varmasti ollut ainakin teoreettinen mahdollisuus päästä yrittämään kiinniottoa, joten tämä pallo on kiinni otettavissa tuolle
laita hyökkääjälle. Se, että jos tuomitaan, että pallo ei ole kiinni otettavissa, niin sen täytyy olla äärimmäisen selkeästi niin kaukana siitä kyseisestä pelaajasta, että voidaan olla varmoja, että sillä ei olisi ollut mahdollisuutta yrittää kiinniottoa. No, sitten mennään henkilökohtaisiin virheisiin. Heittäjän törmääminen. Aloitetaan siitä, kun se on heittopeleissä tapahtuvaa. Heittäjään ei saa puolustaja kohdistaa tarpeetonta iskua sen jälkeen, kun on selvää, että pallo on heitetty. Tässä on muutamia eri kategorioita. Eli esimerkkejä siitä voi olla voimallinen kontakti pään tai niskan alueelle, kun pallo on heitetty. Myöhästynyt voimallinen isku, kun on selvää, että pallo on heitetty. Sitten semmoinen voimallinen maahanvienti ja sen pelaajan päälle kaatuminen rangaistustarkoituksessa tai rankaisutarkoituksessa. Tässä nähdään, että pallo on selvästi lähtenyt. Puolustaja ottaa vielä sen jälkeen 2 askelta ja iskee voimallisesti pallon heittänyttä pelaajaa. Eli tämä on virhe syöttäjän törmäämisestä. Toinen virhe on tämä voimallinen isku heittäjä päähän heiton jälkeen. Eli pallo on lähtenyt ja sen jälkeen puolustaja lyö häntä käsillä päähän. Ja tämä on myös virhe heittäjän törmäämisestä. Sitten tässä esimerkki tämmöisestä tarpeettomasta teosta sen jälkeen, kun pallo on jo lähtenyt. Eli tässä puolustaja selvästi huomaa, että pallo on jo lähtenyt, pallo on heitetty, se on selkeästi mennyt jo. Ja sen jälkeen puolustaja vielä päättää tämmöisen ylimääräisen heiton tehdä tässä tälle heittäjälle. Eli tässäkin on kyseessä heittäjän törmääminen. Sitten 4. kategoria. Eli silloin kun hyökkäyksen pelaaja on heittoasennossa, yksi tai molemmat jalat maassa, niin puolustaja ei saa ottaa voimallista kontaktia polvealueelle tai sen alapuolelle. Ei saa pyörähtää tai hypätä tai muutenkaan ottaa sinne sitä polven alapuolelle kontaktia. Tämä voi olla myös virhe ennen kuin heitto on lähtenyt. Eli tässä on kysymys siitä, onko se pelaaja heittoasennossa. Nähdään tässä on pelaaja, joka on tuossa heittoasennossa, jalka tai jalat maassa. Ja sieltä puolustaja tulee ja voimallisesti iskee häntä tuonne polvien alapuolelle. Eli tässäkin on kyse heittäjän törmäämisestä. No sitten vastustajan kasvosuojukseen tai kypärän aukkoon tarttuminen ja vetäminen, kääntäminen tai vääntäminen siitä on virhe. Tässä hyvin selkeä esimerkki. Tuo pelaaja ottaa tuolta kasvosuojuksesta kiinni ja vetää sen kypärän ihan pois päästä asti. Sen ei tarvitse olla noin raju sen vedon, että jos siitä tarttuu siitä kasvosuojuksesta tai kypärän aukosta, vetäsee, kääntää, vääntää ihan nopeastikin, niin se on virhe kasvosuojukseen tarttumisesta. Toinen laiton taklaustekniikka. Pelaaja ei saa tarttua hartiasuojuksen tai paidan sisäkauluksesta, takaa tai sivulta, tai sitten siitä paidan nimilaatan kohdalta tai sieltä ylempää, ja vetää
yhtäkkiä pallonkantajaa alaspäin kohti maata. Eli tuossa pelaaja tarttui sieltä paidan nimilaatan alueelta ja veti pallonkantajaa alas. Tämä on niin sanottu horse collar taklaus. Sitten laitonta on voimalliset iskut kentän ulkopuolella. Se on virhe. Tässä nähdään, pelaaja on mennyt selvästi ulos kentältä ja sieltä tulee vielä puolustaja, joka iskee häntä voimallisesti tuolla kentän ulkopuolella. Tämä on henkilökohtainen virhe iskukentän ulkopuolella. Tässä toinen esimerkki samanlaisesta virheestä. Hyökkääjä juoksee ulos ja sieltä tulee puolustaja, joka iskee selvästi kentän ulkopuolella. Tämäkin on henkilökohtainen virhe iskukentän ulkopuolella. Sitten tässä pari esimerkkiä muista henkilökohtaisista virheistä, tämmöisistä tarpeettomista. Eli tässä nähdään pallonkantaja pysäytetty, taklattu maahan, kun sieltä tulee vielä pelaaja, joka päättää voimallisesti iskeä pelaamisen jo lopettanutta pelaajaa, vastustajaa. Tulee sinne kovaa ja tarpeeton myöhästynyt isku tuohon vastustajaan, eli toi on henkilökohtainen virhe myöhästyneestä iskusta. Sitten pelin jälkeen tämmöinen tarpeeton väkivaltainen teko, esimerkiksi tässä kypärän repiminen, on virhe. Tässä on mahdollista joko kasvosuojukseen tarttuminen pelin jälkeen tai sitten ihan tarpeeton väkivaltaisuus. Molemmat on samanarvoisia henkilökohtaisia virheitä. Mutta tuommoinen pelin jälkeen tarpeeton väkivaltainen toiminta, niin se on henkilökohtainen virhe. No sitten, jos pelaaja on jo lopettanut pelaamisen tai peli on päättynyt, niin sitten semmoinen tarpeeton voimallinen isku tämmöiseen pelaajaan pelin ulkopuolella, niin on myös henkilökohtainen virhe. Eli nähdään tuolla, otetaan tämmöinen niin sanottu halpamainen cheap shot tuolla pelin takana. Pallonkantaja taklataan jo tuolla maahan. Tämä pelaaja on lopettanut sen aktiivisen pelaamisen, hölköttelee siellä pelin perässä, niin siinä kohtaa tommonen cheap shot, niin se on virhe ja henkilökohtainen virhe tarpeettomasta väkivaltaisuudesta. No sitten mennään lopuksi tähän tähtäämisvirheeseen. Tähtääminen on joko voimallinen kontakti kypärällä, hartialla tai kyynärvarrella puolustuskyvyttömään pelaajan päähän tai niskan alueelle. Tai sitten toinen vaihtoehto on voimallinen isku kypärän kruunuosalla vastustajaan. Ja sen kruunuosalla osuminen vastustajaan ei tarvi osua sinne päähän. Eli joko puolustuskyvyttömän pelaajan päähän osuminen voimallisesti tai sitten sillä kypärän kruunuosalla voimallisesti vastustajaan osuaminen. Ja sen tähtäämisen, kun puhutaan voimallisuudesta, niin sen täytyy ylittää
normaalin taklauksen tai blokin voima. Eli sen pitää olla vähän enemmän kuin mitä nuo tavalliset taklaukset ja blokit on. Ja sen pitää sisältää yksi tuon sääntökohdan 2-31 indikaattoreista. Ja sitten jos puhutaan tuosta toisesta tähtäämisestä, puolustuskyvyttömän pelaajan päähän, niin ne kaikki puolustuskyvyttömät pelaajat on lueteltu tuolla säännössä 2-27-14. Ne pitää sieltä vaan opetella. Niitä on tähän nyt turha listata ihan jokaista, niitä on useampia. Mutta esimerkkejä nyt puolustuskyvyttömistä pelaajista voi olla vaikka pallon heittänyt pelaaja, eli QP sen jälkeen kun se on heittänyt pallon. Pelaaja, joka yrittää ottaa heittoa kiinni, tai pelaaja, joka yrittää ottaa potkastua palloa kiinni, eli palauttaja siinä kohtaa, kun se yrittää sitä kiinni ottaa, tai pelaaja, joka ottaa vastaan blokin sieltä näköalueen ulkopuolelta. Niitä on siellä useampia siinä säännössä, ja ne täytyy sieltä opetella, samoin kuin nuo tähtäämisindikaattorit. Voimallinen kontakti vastustajan kypärään tai niskaan, esimerkiksi nämä kypärään tapahtuvat kontaktit, ei ole automaattisesti virhe, ellei se kohdistu joko säännön mukaan puolustuskyvyttömään pelaajaan tai tule sitten sillä kypärän kruunulla se isku. Ja niiden pitää aina täyttää myös noin muut tähtäämisvirheen vaatimukset. Eli siellä pitää olla se indikaattori ja se täytyy ylittää se normaalin taklauksen tai blokin voima. Tässä nyt selkeä esimerkki tästä säännön 913 tähtäämisestä, eli isku kypärän kruunuosalla voimalliseen kontaktiin vastustajaan. Ja huomio tässä näin, että silloin kun osutaan sillä kypärän kruunuosalla, niin sen vastaanottajan ei tarvitse olla puolustuskyvytön. Ja tässä nähdään tämä pelaaja laskee päänsä ja hyökkää tuolla kruunulla kypärän päälaella suoraan tuohon vastustajaan, ja toi ylittää sen normaalin taklauksen voimallisuuden. Vielä toisesta kulmasta. Eli toi on virhe tähtäämisestä. Tässä toinen tilanne. Palauttaja, joka yrittää ottaa kiinni sitä potkua, on säännön mukaan puolustuskyvytön pelaaja ja häntä ei saa iskeä voimallisesti pään tai niska-alueelle sillä tavalla, että se sisältää jonkun säännön mukaisista indikaattoreista. Ja tässä nyt otetaan yksi esimerkki tämmöisestä indikaattorista. Eli tämä taklaaja hyppää ylös ja eteenpäin kohti vastustajaa ottaen kontaktin päähän tai hartialinjan yläpuolelle. Ja tämä taklaus myös ylittää voimallisuudessa semmoisen normaalin taklauksen. Eli tässä on kyse tähtäämisestä. No sitten mikä ei ole tähtäämistä, kentillä näkyy monenlaisia huonoja taklaustekniikoita. Tässä toi kiinniottaja on saanut jo pallon haltuunsa, mutta alkanut etenemisen, se ei ole enää puolustuskyvytön sen jälkeen. Joten ainoastaan kypärän kruunuosalla isku voi olla tähtäämistä. Ja tässä nähdään, siellä tulee osuma päähän, mutta tässä ei ole indikaattoria, ei ole osumaa sillä kypärän kruunuosalla, osuu kyllä hartialla päähän, ehkä vähän tuolla kypärän sivullakin, eikä tämä ylitä voimallisuudessaan sitä tähtäämiseen tarvittavaa voimakkuutta.
Toinen teknisesti heikko suoritus, mutta tässäkin yritetään nyt sillä kruunulla osua, mutta osutaan vaan joukkuekaveriin. Eikä tämä ole myöskään tarpeeksi voimallinen tai sisällä semmoista indikaattoria. Tämäkään ei olisi tähtäämisvirhe, vaikka se osuisi vastustajaan. Tässä vielä kolmas tilanne. Jälleen huonoa taklaustekniikkaa ja potentiaalinen tähtääminen kypärän kruunulla, mutta tässäkään ei ylitetä sen normaalin taklauksen tai blokin voimallisuutta. Tämä ei riitä tähtäämisvirheeseen eikä ole muukaan virhe, vaikka siellä kypärät osuu toisiinsa. Kiitos. Toivottavasti tämä video on ollut hyödyllinen. Muista myös laajentaa osaamistasi näistä säännöistä ja niiden tulkinnoista sääntökirjan ja erotuomarin mekaniikkakirjan avulla.